Mun tutkimusala täällä Valiolla on keskittynyt kemiaan, maitoon raaka-aineena ja hyvin pitkälle prosesseihin ja teknologiaan. Miksi jauhovesiseoksesta tulee jotain niin ihanaa kuin vaikka ruisleipä? Sen ihmettelyn kautta olen tällä tiellä ja päätynyt tutkijaksi. Maitokemia tuli mukaan siinä vaiheessa, kun jatkoin ihmettelyä, miten maito muuttaa olomuotonsa semmoiseksi tahnaksi, kuten jogurtti tai piimä tai rahka. Ja se vei mennessään. Koska ihmiset syö joka päivä, me tarvitaan ravintoa. Mitä me halutaan syödä, onkin sitten jo uusi ja erilainen kysymys. Ja siihenhän meidän täytyy vastata. Olen intohimoinen, päättäväinen, hyvin kärsimätönkin. Haluan saada asioita eteenpäin, enkä lannistu, vaikka vastoinkäymisiäkin tulee, ja niitä tulee aina. Tässä pari vuotta sitten saimme haasteen. Meille asetettiin tavoitteeksi löytää vanhaan tuotteeseen uusi ominaisuus. Se toteutettiin siten, että päätimme mennä sinne tehtaalleen tehdassijatsi Seinäjoella. Vietimme sen koko kesän siellä. Kaiken uuden tekeminen, mulla on siihen motto, vaatii 100 koeajoa. Ja kunnes se 100 koeajo koitti, löysimme sen ilmiön ja haasteen ja sen ominaisuuden, jota siihen vanhaan tuotteeseen toivottiin. Naisten asema tiedemaailmassa Suomessa on esimerkillinen, mutta mitä toivoisin vielä enemmän, niin naisille sitä rohkeutta ottaa haasteita ja isompia tehtäviä, tehtävän kuvia. Aina ei mene niin kuin toivoisi, mutta ei pidä lannistua, vaan päättää, jos jotain haluaa, niin menee sitä haluamaan päätöstä kohti. Tutkijan uraani on kestänyt nyt 33 vuotta. Ja sinä aikana olen ohjannut useita erikoistöitä, gradutöitä, diplomitöitä, väitöskirjatöitä. Kun näen sen, että opiskelija saa sen työnsä päätökseen, uskon, että olen silloin tehnyt jotakin ainutlaatuista näiden ihmisten ja nuorten eteen.